Tää on sumppisessori Lappajärvellä ja nyt olisi testissä tommonen Rapuun 117 litrainen 3S. Huoltoa pitäisi olla ja siihen tommosella 6.6 freeride-purjeella, niin katsotaan mitä tapahtuu. Pitäisi olla upea keli. Aaltokeliä. Vähän purje oli ehkä nyt tähän keliin liian iso, olisi pitänyt olla joku veivipurje. Ajoin tänään tämmöisellä 6.0 Avanti Poveraidilla. Veto oli kyllä aika reippaasti. Auto on upea, ei voi muuta sanoa. Tämmönen LTD Construction tää on ja lisäsin tälle sessarille sitten ton toisenkin jalkalenkin tänne. Nyt tykkäsin jotenkin, kun on tottunut ajaa tuota slalomia enemmän. Oli mukava päästä. Ei varmasti jää viimeiseksi kerraksi ja tuota Lappajärvellä haupea vetää.